Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Täällä on näin iloinen herra toivottamassa teidät tervetulleeksi just heräs päikkäreiltä. Tänään ei oikeastaan mitään sen kummempaa oo, muuta kuin sitten iltapäivästä. Sulla on eläinlääkäri. Sulla on nyt hetken aikaa. Liikkuminen on ollut jäykempää ja sit semmoista vähän semmoista nilkuttamista, kuten minullakin. Mun lääkäri on huomenna vasta. Tai hoitaja. Hoitajalle mulla oli aika. Niin, mennään sitten käymään nyt eläinlääkärillä. Mä en ihan kerännyt tää mun tukkaa laittaa loppuun asti, kun Rasmus heräs, niin tää otsatukka näyttää nyt aika villiltä. Mutta tervetuloa mukaan mun päivään! Nella leikki eilen illalla sen lolleilla täällä kodarissa. Oli vesileikit. Rasmusta syö nyt ihan hirveesti, kun se ei pääse tonne läträään ton veenkaan. Tai sitten noita Nellan leluja testaamaan. Sitten se on Maijan. Oho, Maijan aika. Rasse on hoksannut nyt kaikki kaapit, niin täällä vähän väliä potkaisee johonkin, kun Rasse tyhjennyt jonkun kaapin. Ootko menossa kaapille? Sä oot tyhjennyt sen jo melkein. Mun piti laittaa tohon keskikaappiin. Missä tossa? Tohon piti laittaa teippiä, kun tuossa on meidän switch ja pleikka, niin niihin ei olisi kovin suotavaa sitten mennä penkomaan. Mut joo, kaapit on löytynyt, todellakin. Mehän myytiin meidän auto pari viikkoa sitten, on sitten nyt reilu pari viikkoa. Ja mitä tässä nyt on muutama viikko ilman autoa, toista autoa elelty, niin oikein hyvin ollaan pärjätty. Mutta mä huomaan, että muutaman kerran ollut semmonen hetki, että kun ajatellaan, että no hei vitsi, että etkö mahu siitä? Etkö mahu? Niin muutaman kerran ollut semmonen hetki, kun ajatellut, että no hei, lähdetäänpä käymään jossain niin kuin kauempana. Ja sit mä oon tajunnut, että ai niin, ei meillä ole autoa. Niin tilasin pyöräkärryn. Mä tilasin tämmösen Hamaxin Outback-kärryn. Tää on yhden lapsen istuttava. Ja miksi mä päädyin tähän, niin oikeastaan syy oli se, että no, tää oli edullisempi kuin muutama muu, jossa oli aika lailla kuitenkin samat speksit kuin tässä. Ja tässä erittäin hieno juttu on se, että tässä saa selkänojaa myös kallistettua ainakin jonkin verran. Niin lähdetään pyöräilemään sun kanssa. Tyttöjä mä oon kuljettanut pyörällä silloin ihan niinku pyörän istuimessa, mutta jotenkin mua aina jännitti ihan hirveesti pyörän istuimella mennä, plus sitten, että jos pyörän istuimeen otat, niin silloin ei kyllä niinku talavilla en tosiaankaan uskaltais pyöräillä, koska mä pelkäisin koko ajan, että mä kaajun. Ja mut jos itse kaajut pyöräkärryn kaa, niin silloin pyöräkärry luultavasti toivottavasti pysyy ainakin pystyssä. Mitä almuska? Mitä almuska? Jaha, jaha. No mitä? Haluatko sä päästä sinne? Musta jotenkin tuntuu, että tää arki on ollut nyt jotenkin ihan niinku super tylsää. Jotenkin ei vaan niinku, tuntuu, että nyt ei vaan niinku jaksa yhtään mitään, ei jaksa kehitellä mitään, eikä jotenkin. Tätä meidän päivät on. Me ollaan kotona ja leikitään ja siivotaan ja tehdään ruokaa ja sitähän se arki onkin, mutta tota. Jotenkin itsellä on vaan niin semmonen olla, että kaipaisi niinku jotain. Ja mä oonkin miettinyt, että mun täytyy oikeesti alkaa niinku kehittelemään itselleni jotain omaa tekemistä myös, koska nyt musta alkaa tuntua siltä, että mä tarviin sitä. Mä tarviin jotain niinku omaa juttua, mitä tehdä. Vaikkakin tää YouTube on mulle semmonen, kun mä iltasin saan mennä tonne tietsikalle, niin se on semmonen niinku mun rentoutumispaikka ja semmonen, missä mä saan niinku ajatukset johonkin ihan muualle. Oli pakko mennä laittaa lasit, ettei ala päätä särkeen, kun sit mä huomaan, että
Mua ei olla heti siis päätä särkeä, mutta jos mä oon yhtään ilman piilareita tai laseja, niin mä huomaan sen heti seuraavana päivänä. Niin kun mä en nyt kerkeä mennä niitä piilareita laittanut, niin pakko laittaa lasit, vaikkakaan nämä nyt ei sovi yhtään tämän otsiksenkaan, mutta eletään sen kanssa. Mun lounas on tänään tämmöisestä muoviastiasta syötyä toissapäiväistä kanaa, pastaa ja salaattia. Rasmuksen ruoka on tulossa tuolla mikrossa lämpenemässä tai sulatuksessa, niin mä tässä seisalta aloittelen syömä. Rasmuksen ruoka näyttää tältä. Jauhelihaa, parsakaalia ja sit perunaporkkana soseetta. Tykkää tosi paljon tästä näin. Petri osti joskus milloinkohan se oli? Olisikohan se ollut kesällä, niin tän kahvipannun meille, ja tää on siis todella hyvä. Täällä on tullut tosi hyvät kahvit, mutta nyt me ollaan käytetty tätä hetkeä, ja vaikka mä kyllä tähän silloin mun mielestä pesasin ja huuhtelinkin, mutta tänne on pojalle jotakin. Mitä täällä on? Mä yritän nyt pestä tämä, että mä saisin keittää tällä nyt kahvit, koska siis mä en tajua, miten se kahvi voi maistua niin hyvältä, kun keittää tämmöisellä pannulla. Antaa tämän nyt poristaa tässä pelkällä veellä, niin päästään keittämään sitten hyvät kaffet. Mulla tuli yhtäkkiä semmonen fiilis, että nyt järjestellään meidän keittiön kaapit. Nää on ihan hirveessä kunnossa ollut jo pidemmän aikaa. Ja tää kaapin ainut virka on olla kahvikaappi. Alahyllyllä on meidän kahvi, mitä käytetään, suodatinpussit. Ja nämä muut hyllyt, niin näitä vaan niinku säilytään noita tavaroita tuolle. Siis mä oon miettinyt jo pidemmän aikaa, että mä haluaisin tälle kaapille jonkun järkevämmän tarkoituksen, jotain järkevämpää säilyttää tässä kaapissa. Ja katsotaan mitä mä keksin. Mut mä aloitan sillä, että mä tyhjän tän kaapin, pyyhin hyllyt ja... Hei, tässä on muuten, mä oon muutaman kysymyksen saanut, että mitä kuuluu niille meidän jouluna tekemille astioille, niin nämä on ne mun tekemät, kuten näette, niin näissä on pysynyt hyvinkin nämä mun piirustukset, mutta se johtuu siitä, että mä en ole käyttänyt näitä monta kertaa, plus sitten mä oon pessyt nämä varovasti käsin, varonut hinkkaamasta näitä kuvioita, mutta sitten tässä on esimerkiksi Nellan tää kulho, ja Nella on syönyt tästä useammankin kerran, ja kuten näette, niin tästä on lähtenyt, ja se johtuu siitä, että tää on käynyt pesukoneessa, eli pesukonetta ei kestä, mutta käsinpesulla, niin kyllä noi pysyy, ja sit kun pesee vielä silleen, että niinku varoo hinkkaamasta näitä piirustuskohtia, niin pysyy. Nyt on kuulkaa asiat edistynyt niin paljon, että mä oon saanut kahvia. Tuli taas ihan tuhottoman hyvät kahvit. Roskat näköjään taas kerran siellä. Mulla on semmonen paha tapa, että mä aina tästä otan ne ja sitten mä vaan viskaan ne tohon terassille. Ja sitten saattaa siinä olla useammankin päivä ennen kuin ne tulee vietyä. Mutta kun laitan kahvikuppi syrjään, niin mä näytän teille, että mitä mä nyt oon tehnyt. Siis kattokaa, mä en muista milloin viimeksi meidän kuivauskaappi olisi ollut tyhjä. Mutta nyt se on tyhjä ja nyt sitä voi jopa käyttää siihen tarkoitukseen, minkä takia se on alun perin laitettu, eli siis astioiden kuivaamiseen. Ja nyt tää reunakaappi täällä, niin alahylly on siivottu kahvi. Sitten mä laitoin ton mittalusikan tänne, niin ne kahvinporot on kaikki sitten täällä pohjalla. Teet on tuolla. Sitten mä siirsin tuolta reunakaapista kaikki kahvimukit tänne.
Sitten tää on nyt tyhjä, yes. Ja sitten tässä mä siirsin nämä lautaset tähän alimmalle tasolle, mitä tytötkin eniten käyttää, koska ne oli aika monet tuolla ylhäällä, niin sitten ei Nella esimerkiksi ei yllä vielä tonne ylös. Niin nyt ne on alempana, että tytöt ylettää paremmin. Ja sitten kaikki kahvimukit, tommoset niinku irralliset, mitä on säästelty, niin ne on nyt sitten tuolla ihan ylhäällä pois täältä, jotta sitten tänne voi laittaa taas kaikki tiskejä kuivumaan. Ai että voin sanoa, että tuntuu kuulkaa hyvältä. Mulla on täällä niinku Rassen tuttipullo ja sitten on kaikkia tärkeitä juttuja tässä. Sitten on niinku, kuten näette, niin kaiken näköistä sekalaista seurakuntaa. Ja tää on kans semmonen niinku murheen kryyni, että sä niinku tunget tonne, että ne pysyy siellä. Niin nyt mä siivoon ja järjestän tän. Tää ylälaatikko, mä voin tän verran vilauttaa. Tää on niinku tämmönen sekatavaralaatikko. Mut nyt ihan ensimmäisenä niin tyhjätään tämä. Noin. Ja nyt sitten mä yritän saada nää kaikki romppeet tonne jotenkin järkevästi. Ja näin. Vitsi, tästä tuli miljoona kertaa parempi. Ja nyt tässä on niinku kaikki fiksusti esillä, mitä tarvii päivittäin. Yes. No niin, täällä on Rasmus nukkunut päivän toiset päiväunet ja tytöt on tullut koulusta kotia. Otetaan jotain velipälää. Otettaisiko vaikka Karelan piirakkaa esimerkiksi. Otitko säkin jo muuten aamulla vitamiinia? No. Vaikka Rasmus omenaa. Vai mandariinia? Täällä on mandariinia. Täällä on näin. Tuuko sä ottaa Rasmus mandariinia? Ei kyllä heitä, niin jälkäsin. Hey, I was calling to see if I could. The interview process was a fake. No, I mean, yes. Thank you. Trivia, in case anyone's wondering. So, cocktail sauce. Tytöt leikkii piilosta. Nella meni tänne. Mä laitan Nella tän paremmin. Nella meni tuonne. Löysitkö sä se heti? Koska se on vielä auki. Mitä? No se oli eilisestä lähtien. Tai eikö se ollut muutenkin auki? Joo. Aha! Miten meni valot pois? Uudestaan. Huono äänimäisikki. Uudestaan! Hea! Okei. Selvinen. Leikkaa! Tämä meni valot pois. Kuka? Hea! Hei, sieltä pois! Aika hyvä. Me lähdetään Sulon kanssa käymään eläinlääkärissä. Petri tuli kotia ja jäi tuonne lapsosten kanssa kotsaan. Mennään katsoa mitä eläinlääkäri tuumaa. Eläinlääkärissä käyty ja Sulo heräilee tuossa kopissa vieressä. Joutui rauhoittamaan, kun otettiin röntgenkuvat. Ja sieltä löytyi, kuten arvelinkin, niin nivelrikko oli molemmissa kyynärnivelissä. Ja sitten siinä vasemmassa kyynärpään muodossa, niin siinä oli niinku huono, tässä lukee, että huonompi alusta selittää, miksi enemmän kipua siinä jalassa. Eli siis siinä oli silleen, että kun oli se kyynäreen, se, mikä se nyt on, sitä semmoinen pallo siellä, niin sitten se alusta, mihin sen pallon pitäisi niinku ottaa, niin pitäisi olla enemmän tämän mallinen, niin Sulolla se oli suora, niin se ei pääse niinku sitten silleen normaalisti siinä
liikkumaan, niin aiheuttanut varmasti sitten nyt kipua. Mutta me saatiin nyt sulolle kipulääkitys, joka aloitetaan nyt heti sitten tänään. Ja toivotaan, että siitä olisi apua. Jaha, sitten ollaan jo illassa. Mun vanhemmat kävi tuossa illasta vielä kahvilla ja Sulo sai nyt tuossa kipulääkettä, niin katsotaan, että miten se reagoi siihen, että onko siitä nyt apua sille. Ja sitten oli lisää ravinteita sun muuta, mitä oli siinä hoito-ohjeessa. Sitten oli joku piikkikin, mitä voi antaa kerran viikossa. Niin katsotaan nyt, että miten tästä edetään. Olisi hirveän mukava kuulla, jos siellä on joku, kenen kissalla, nimenomaan kissalla, tai no miksei koirallakin, mutta eritoten kaipaisin kokemuksia kissoista, kenellä on ollut tai on nivelrikko, että miten on elämä sujunut nivelrikkoisella kissalla. Jotenkin, no onhan sulla vanha kissa jo, niin en tiedä. No. Että ei mitään, ei mitään kamaralle. Ai joo, no tavallaan. No niin. Niin joo. Olisi mukava kuulla, että jos sulla on kokemusta kissan nivelrikosta, että miten sen kanssa eläminen sujuu. Tai sujui. Mut joo, mä luulen, että on aika lopetella tää tämän päivän blogi. Kiitos ihan hirveesti, että olit mukana mun päivässä ja tän taas. Moikka!